Ja sokerina tämän kakun päälle vielä meillä on yleisen pyynnöstä, eli valtuutettujen omasta toiveesta nyt toimitettu ensi talvea varten lämmintä kaikille. Ja nyt toivotaan, laitetaan nämä hatut päähän. Ja meidän kuvaaja tulee ottamaan täältä edestäpäin kuvaa, niin sitten poseeratte oikein kunnolla. Tulee panoraamakuvia. Lämpimässä olosuhteissa sitten loppuvuosi vietetään. Ja tänään, jos meinaa pipon pitää koko illan päässä, niin on jo sitten aikamoinen guru. Puheenjohtaja, perussuomalaisten ryhmä esittää, kuten KH-käsittelyssäkin, lisätään kappaleen 5.3. loppuun seuraava lause. Kaupunkiin tehdään erillinen korruption vastainen ohjelma. Kiitos. Ja valtuutettu Lundell. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kannatan valtuutettu Kärjen esitystä. Korruption vallan tai vaikutusvallan väärinkäyttö edun tavoittelemiseksi. Korruptiossa, kuten harmassa taloudessakin, on havaittavissa vain jäävuoren huippu. Talouteen liittyvien rikosten tutkinta jälkikäteen on aina hyvin hidasta, työlästä ja kallista. Muutama vuosi sitten telkkari uutissa silloinen veronkierron päätutkija parahti. Antakaa meille tutkintaan niin paljon rahaa, niin rahat tulevat takaisin kymmenkertaisina. Eihän sitä rahaa tullut. Silloin minä ja moni muukin ajatteli, että nyt tässä jotkut suojelevat joitakuita. Suomi on pieni maa, joissa päättäjän piirit ovat pieniä, ja silloin voi helposti syntyä erilaisia hyväveliverkostoja. Kuten tiedätte, Vantaan johtavien luottamushenkilöiden korruptiohistoria on sykkä. Jos ette sitä tiedä, tai muuten vaan, ette muista, ei hätää, sillä valtuutettu Saimeen tulee kohta valistamaan teitä puheenvuoroissa. Kun me puhutaan rakenteellisesta korruptiosta ja korruptiosta yleensäkin, niin nämä on todella ikäviä asioita, jopa niin ikäviä, että välillä niistä valtuustossa ei saa puhua. Mutta mä oon aika usein tämän asian nostanut esille, ja silloin mulle naureskellaan. Moni muistaa varmaan tämmöisen Hietsu Hietasen kirjan. Kun kulissit kaatuvat. Kirjan kaksi ydintä on mun mielestä kahdessa kohdassa. Se on kiinteistöbisneksessä ja se on kaavoituksessa. Toki siellä on paljon muutakin mielenkiintoista, mutta jos nyt ajatellaan, lähdetään tästä kiinteistöbisneksestä, niin mä haluan ensinnäkin onnitella SDP:tä. Jumatsukka, että en ole näin pätevää puoluetta nähnyt. 80-luvulla osaisitte lähteä hankkimaan kiinteistöjä niin Vantaalta kuin monesta muustakin kaupungista, mistä olitte vallassa. Ja mitä te teittekään? Pistitte kaupungin vuokralaiseksi. Yli hinta on jopa 100% markkinahintaa korkeimmilla vuokrilla. Pitkillä vuokrasopimuksilla. Ja sen jälkeen, kun nämä kiinteistöt oli maksettu, mitä te sitten teitte? Muistatteko? Te rupesitte säätiöimään niitä. Teillä on niin paljon säätiöitä, että musta tuntuu, että te ette edes tiedä, kuinka paljon niitä on teillä. Ja tämän kirjan ansiosta sitten Vantaallakin ruvettiin pohtimaan, että onko tämä nyt ihan reilua. Ja pikkuhiljaa demarit rupesivat sitten katkaisemaan näitä vuokrasopimuksia, mutta ne olivat niin ovelia kettuja, että ne pisti niihin tiloihin sitten kolmannen sektorin toimijoita. No, minnes kolmannen sektorin toimijoille, tai mistä niille tulee rahat? No ne tulee tietenkin lautakunnista, ne tulee virastoista, ne tulee valtiolta. Raha juoksee edelleen demareiden syviin taskuihin. Tämä on se kirjan yksi pointti. Toinen pointti on sitten kaavoituspolitiikka. Menikö yli jo? No, puheenjohtaja, mä jatkan sitten seuraavassa puheessa. Kiitos. Kyllä, ja sitten toivon, että nämä nyt keskitytään sitten tänne Vantaan keskusteluun. Tämä Vantaan ohjelmasta puhutaan nyt. No niin, seuraavana valtuutettu Kaukola, kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja myöskin. Arvoisa puheenjohtaja ja muut valtuutetut, tässä salissa ei ymmärtääkseni ole minkäänlaista erimielisyyttä siitä, etteikö korruptio ennaltaehkäisy olisi aivan oleellista. Enkä usko, että kenelläkään on mitään sitäkään vastaan, että tekisimme erillisen korruptiovastaisen ohjelman. Kysymys on pikemminkin siitä, tuoko se meille jotain uutta. Arvoisat valtuutetut, puhuin korruptiohistoriasta. Te tiedätte aivan hyvin, mitä kaupungissa on tapahtunut.
En kehtaa nimiä ruveta luettelemaan. 80-luvulta lähtien. 80-90-luvulla, vielä 2000-luvun puolessa välissäkin paukku kovia rangaistuksia. Sanotaan nyt yksi suoraan, teidän nimittämänne kaupunginjohtaja lensi ulos. Kaupungin valtuuston kehotuksesta. Ja sai sakkorangaistukset. Ja vähän edempää odotettiin sitä ennen. Kiitos. Kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja Niikko, repliikkipuheenvuoro. Joo, kiitos puheenjohtaja. Kyllähän te sosiaalidemokraatit tiedätte sen, että me puhutaan nyt kokemuksesta siitä, mitä tässä kaupungissa tapahtuu. Eikä sen ole yksi taustyllistynyt sosiaalidemokraatit aikoinaan, vaan myös kokoomuslaiset kuntapoliittiset päättäjät ovat tehneet paljon virheitä näissä asioissa. Ei täällä oikeasti kehtaa ruvella nimeltä mainita, mutta voisi mennä vaikka viime eduskuntavaaleihin, jolloin tuli esille se, kuinka sosiaalidemokraatit käyttävät kaupungin tiloja vuosia omiin hyötytarkoituksiin ilman, että maksaa niistä vuokraa. Nyt toivon, että tarkennatte, mistä on kyse. Me lähdetään ihan juureen, niin tämä menee tosi rumaksi tämä keskustelu. Me halutaan puhua nyt oikeasti aidosti vaan niistä keinoista, millä tätä korruptia voidaan kitkeä, jotta ei tule tämmöistä poliittista suhmurointia näiden erilaisten etuuksien keräämisessä jollekin puolueelle tai heidän nimeen. Nyt mä toivon, että täällä, jos esitetään näin tämän tyyppisiä syytöksiä, niin myös täsmennetään, mistä on kyse. Koska tämmöinen hyvin leveä keskustelu, jossa syyllistetään aika lailla leveästi niin sanotusti, niin saattaa niin kuin johtaa, mistä tiloista ja näin edelleen on kyse, siis sen tyyppisiä keskusteluja tässä nyt käydään. Valtuutettu Räsänen. Kiitos puheenjohtaja, ja pakko kyllä nyt tarttua tähän valtuutettu Niikon esille nostamaan ja sosiaalidemokraatteihin nimenomaan kohdistuvaa syytöstä. Eli kyllä kans toivoisin, että jos ruvetaan tällaisia heittoja nyt tällä valtuustosalissa sitten kertomaan, niin sitten olisi jonkinlaista faktaa ja perustelua, että minkä takia. Me ollaan nyt käsittelemässä tätä aihetta riskienhallinnan, sisäisen valvonnan järjestö- ja korruptioehkäisyn periaatteet, niin olisi myös niin kuin kohtuullista, että puhutaan sitten niistä esityksistä, mitä tähän tulee. Ei, kiitos. Muuta. No niin, kaupunginhallituksen varapuheenjohtaja Niikko. Niin, puheenjohtaja. Pidän kuitenkin nyt kohtuullisena sitä, että mä en rupea täällä mitään yksityiskohtia täällä nostamaan esille. Te ette varmasti sitä halua, siitä minä olen aivan varma. Mä toivon, että mutta yhden asian aina vinkiksi. Kysykää sisäisen tarkastuksen johtajalta, mistä asiasta muun muassa minä olen ollut yhteydessä sinne viime kuntavaalien aikana. No niin, jos tämän tyyppisiä kysymyksiä tulee, niin ne pitää sitten selvittää. Repliikkipuheenvuoro Kiljunen. Arvoisa puheenjohtaja, mä olen ollut 40 vuotta tässä valtuustossa ja seurannut tätä työskentelyä. Pidän kyllä alatyylisenä näitä muotoiluita, joita täällä nyt täytetään parhaillaan. Kyllä me olemme seuranneet politiikkaa huolella ja tiedämme erilaisten toimijoiden merkitystä, mutta jos täällä ruvetaan vihjailemaan, puhumaan erityyppisistä konkreettisista tilanteista vain yleiskäsitteillä, syyttämällä joitain puolueita tai joitain yleisellä tasolla tahoja, niin tämä on alatyylistä. Me olemme julkisessa tilassa ja tämän tapainen keskustelu ei kyllä vie yhtään tätä asiaa eteenpäin. Jos teillä on konkreettisesti esittää asioita, sanokaa ne nimet, ei tässä tarvitse nimiä pelätä, tai sanokaa konkreettiset asiat, ei tässä tarvitse niitä asioita pelätä. Älkää vihjailko, se on puskista ampumista. Se on puskasta ampumista, se on erittäin epäreilua politiikan tekoa. Ja repliikki Paula Lundell. Valtuutetut. Siis mehän vastasimme kysymyksiin. Mä vastaan vielä sen verran, että en ole millään muotoa syyttämässä teitä, valtuutettu Kaukola. Saatte minun puolestani täyden synninpäästön. Enkä muitakaan teitä. Mutta kyllähän valtuutettu Kiljunenkin tietää, että kyllähän meillä menneisyydessä on pahoja korruptioasioita tapahtunut. Ja jos te nimen nyt sitten suoraan sanon teiltä, niin se on tietenkin Jukka Peltomäki, joka on kerinyt lähes kuukauden verran se siinä pörräsi kaupunginjohtajana. Ei se sen kummosempaa ole. Mutta tämä idea tässä tietenkin, mikä meillä on takana, on ennaltaehkäisy. Mutta kun kysymys tuli, me pyrimme vastaamaan. Se oli yllättävä kysymys. Meidän tarkoitus ei ole kaivella sen kummemmin menneisyyttä.
mutta te tiedätte sen aivan hyvin sen menneisyyden. Te olette ollut niin pitkään täällä. No niin, repliikkipuheenvuoro aika meni ja täällä ei kellot oikein pelaa. Ja nyt sitten asiallisiin repliikkipuheenvuoroihin, Saimen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Joo, tikulla silmään, joka vanhoja muistelee, mutta kyllä tämä pohja tietysti on siinä, että mullahan on nauriskeltu täältä ihan älyttömästi. Mä en käytä nimiä, koska se on mun lähtökohta, kun mä teen politiikkaa. Mä en loukkaa ihmisiä, mutta mä puhun kollektiivisesti. Pitää olla selkärankaa, kestää, kuunnella myös vastapuolen ajatuksia. Tässä tapauksessa mä tuon teille historiaa auki, koska täällä on esitetty ja huudeltu. Jari tietää hyvin, että mistä korruptiosta sä oikein puhut. Ei ole mitään korruptiota. Tämä valitettavasti tämä rakenteellinen ja suoranainen korruptio on Suomessa mittava ongelma. Nyt puhutaan Vantaasta, Vantaan ongelmista. Ja tämä ohjelma, mitä me tässä ollaan tekemässä, on täysin puutteellinen. Täysin puutteellinen. Ja mä tuun avaamaan teille sitä tässä sitten pisimmällä puheenvuorolla. Tässä valtuutettu Eerola sanoi, että tavat ovat siistiytyneet. Siis ihmiset kehittyvät, puolueet kehittyvät, taidot kehittyvät, tiedot kehittyvät. Ei ihmisen perusluonne ole valitettavasti hävinnyt minnekään. Tulen tänään kertomaan myös asioita, mitkä on tapahtunut tässä valtuustokauden aikana. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, siis tätä keskusteluahan ei olisi, jos esimerkiksi demarit ei olisi vastustanut meidän kaupunginhallituksen esitystä, että me tekisimme kaupunkiin erillisen korruptiovastaisen ohjelman, joka löytyy heti ja on selkeästi luettavissa, eikä sieltä täältä palasina haettavissa. Se oli se tarkoitus ja ei tämmöistä näytelmää, ei kerta kaikkiaan olisi, jos äänestulos olisi ollut toisenlainen. Te tavallaan haastoitte meidät, te tiesitte jopa, että me tulemme tekemään näin. Me koemme jopa, että on jonkinlainen provokaatio. No niin, okay, saamme ainakin ilmeisesti hyvän näytöksen tänne tänään. Ja sitten on Vantaa. Korruptiokeskustelussa välillä törmää siihen, että halutaan milloin asioita vaieta tai hyssytellä, joskus väheksyä. Aina parempi, jos tutkittavien asioiden selvittäminen on haastavaa, eikä resurssit siihen riitä. Tämä kuuluu korruption pelikirjaan. Lukuisat korruption talouteen, hankintoihin ja kilpailutukseen liittyvät säännöstöt ja ohjelmat ovat todellakin pieninä palasina eri puolilla täällä meidän hallinnossammekin. Että niistä ei ole täysin selvillä välttämättä yksikään virkamies saati päättäjä. Kokoomus ja sosiaalidemokraatit olivat ainoat puolueet, jotka vastustivat korruption vastaisen ohjelman laatimista. En voi kuin ihmetellä, miksi. Meillä kuitenkin on jo Vantaalla monia erilaisia ohjelmia, jopa valtuutettujen eettisestä puheesta. Mutta kun kyse on korruption ehkäisemisestä, tahtotilaa ei enää näytäkään löytymän. Valtuutettu Kasonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Arvoisat virkahenkilöt, valtuutetut. Mä oon vähän, sanotaan näin, pettynyt nyt tästä, mihin tämä keskustelu on tässä mennyt. Ja tässä on vähän heitelty syytöksiä, että täälläkin salissa on isoja rikollisia. Ja mä näkisin sen, että jos nyt selkeästi on jotain konkreettista faktaa, että täällä on joku todellisesti niin kuin isoihin rahoihin päässyt käsiksi, niin se on ihan toinen instanssi kuin yksittäiset valtuutetut, mitkä sen pitäisi tutkia. Mutta sanotaan, että kokoomusryhmän lähtökohtaisesti me ollaan sitä mieltä, että uusia ohjelmia ei tarvittaisi. Niin kuin perussuomalaiset on itse todennut, että ohjelmia on jo niin paljon, että virkahenkilöt ei tiedä puoliakaan niistä. Tähän on otsikkotasolle jo tähän nostettu, mutta nyt pidetään tätä aihetta kuitenkin niin tärkeänä, että kokoomuksen valtuustoryhmä tukee perussuomalaisten esitystä. Mutta toivomme kuitenkin perussuomalaisista myös jotain konkreettisia esityksiä asian suhteen. Kiitos. Vaikuttaa siltä, että saamme kaupunkiin korruption vastaisen ohjelman. Helpommallakin se olisi saatu aikaan. Ei näin vaikealla tavalla pitäisi asioita hoitaa. Tämä on yksinkertainen asia. Tässä on valtuutettu Lundell tuossa sanoi, että näyttää siltä, että tulee yksimielinen päätös tästä korruption vastaisesta ohjelmasta tänään tällä valtuustolla. Niin näyttää.
Sosiaalidemokraatit eivät siis vastusta tätä korruption vastaista ohjelmaa. 2000-luvun historiaa siinä mielessä, koska on erittäin iloinen tästä, että kokoomus sekä SDP lähtivät tähän hankkeeseen mukaan. Voin laittaa rastin seinään yksi valtuustokauden tavoitteesta, niin on kyllä nyt saavutettu. Lisäksi olemme kirjoittaneet Kuusijärven hankintoja ja investointeja koskevista asioista. Hakunelan urheilukentän korjauksen järkyttäviä tapahtumia, jäähallihankkeiden taustoista, en jatka listaa enempää. On fakta, että me perussuomalaiset olemme kolmesta isosta puolueesta ainoa, jolla ei ole voimakkaita kytköksiä eri etujärjestöihin tai muihin suurrahoittajiin. Tämä varmistaa taas sen, että emme laula heidän laulujaan, vaan ajamme tavallisten kuntalaisten, yrittäjien ja työntekijöiden etuja, koska sitähän me itsekin olemme. Lopuksi on todella ilahduttavaa, että tällaisen pitkän väännön jälkeen kokoomus tulee esityksemme taakse. Vantaa siis saanee kaivatun korruptiovastaisen ohjelman. Nyt on vaan jatkossa huolehdittava, että siitä tulee tehokas. Henkilö, joka tuli mulle kertomaan, on ollut erässä ihan johtavassa tehtävässä siellä, kertoi kuinka laiminlyödään sitä rahojen oikeaa käyttöä, että tavallaan tehdään semmoista ylilaskutusta. Ja hän itse sitten joutui vetäytymään tehtävästä, kun ei voinut oman moraalinsa mukaan enää toimia siellä. Niin hän ei uskaltanut kuitenkaan ilmi antaa sitä toimintaa, koska hän pelkäsi menettävänsä työpaikkaa. Ja tämä on se suuri pelko työntekijällä, että se pelkää menettävänsä työpaikkaa, jos se ilmi antaa esimiehensä siitä, että he tavallaan sulkevat silmänsä joltain asioilta, että pystytään jollakin tavalla saamaan rahaa liikkumaan toiseen suuntaan toisella tavalla. Eli tämmöistä vähän niin kuin hienosäätöä. Menettelyssä voitaisiin myös palkita tällainen henkilö, että se ei tarvitse pelätä, vaan se palkittaisiin. Myös jopa rahallisesti tai jollakin muulla tavalla, että jos tämmöinen ilmianto on aito ja se johtaa aidosti jonkinnäköiseen lopputulokseen, niin siitä saa siihen kunnon palkinnon, niin voisi olla enemmän kannusteita myös ihmisellä ottaa sitä riskiä siitä oman mainensa menettämisestä, koska ainahan siinä kovasti saa syytöksiä sen jälkeen, jos asiassa on ollut väärässä.